No men hei. Tulipa tässä Pekka Aittakummun loikkausta seuratessa mieleeni, että mitä mahtaa liikkua keskusta eliitin päässä tällä hetkellä. Ensinnäkin, jos lähdetään siitä, että ylipäätään istuvan kansanedustajan puolueloikkaus on melko harvinainen ilmiö. Mieleeni tulee muutamia tapauksia viimeisen 12-16 vuoden ajalta. Mutta kun otetaan huomioon, että Aittakummun loikkaus tapahtui nousussa olevasta, Gallup nousussa olevasta oppositiopuolueesta, Gallup laskussa tai stagnaatiossa on ehkä parempi kuvaavampi termi, stagnaatiossa olevaan hallituspuolueeseen, niin ei voida ainakaan puhua kovin selkeästi opportunistisesta peliliikkeestä, ja ottaen vielä huomioon, että seuraaviin eduskuntavaaleihin on yli 2 vuotta aikaa. Toki tilanteethan voivat kehittyä vaikka mihin suuntaan hyvänsä ensi vuonna. Meillä on sekä kunta- että aluevaalit, joiden tulos mielestäni saattaa johtaa hyvinkin merkityksellisiin muutoksiin esimerkiksi perussuomalaisten suhtautumisessa hallitustyöskentelyyn ja tämän kokoomusjohtoisen hallituksen pystyssä pitämisen mielekkyyteen. Mutta tämä on sivuseikka tämän videon pääaiheeseen, joka on siis Pekka Aittakummun puolueen vaihtaminen. Ja mitä politiikan seuraajalle ensimmäisenä tulee mieleen tämän puolueen vaihdon kautta puolueen loikkauksen syistä. Pekka Aittakumpu on antanut asiasta omat lausuntonsa, ja ei liene mitään syytä epäillä niiden todenperäisyyttä, ja niistä paistaa vahvasti läpi turhautuminen siihen, että ainakaan Aittakummun mielestä nykykeskusta ei ole se puolue, johon hän oletan vuosia, ellei vuosikymmeniä sitten liittyi tai linkittyi ensimmäisiä kertoja, ottaen huomioon hänen uskonnollisen taustansa, joka on ilmeisen keskustasidonnainen ainakin ollut hyvin pitkän aikaa suomalaisen puoluepolitiikan historiassa. Ja tästä sitten pääsemme siihen mielestäni erittäin mielenkiintoiseen pohdintaan siitä, onko lestadiolaisten uskon lahkossa tapahtumassa jotain laajempaakin siirtymää, kun ajatellaan, että Aittakumpu on edustaja, joka sai viime eduskuntavaaleissa yli 7000 ääntä ja sitäkin edeltävissä yli 4000 ääntä. Ja oletetaan, että näistä merkittävä osa näistä äänistä oli nimenomaan lestadiolaisten
ääniä. Ja sitten kun ajatellaan, että 7000 ääntä missä tahansa vaalipiirissä on merkittävä äänimäärä, niin ovatko nämä 7000 ääntä niin sanotusti puolueuskollisten äänestäjien ääniä vai arvouskollisten, jos tällainen termi sallitaan, eli äänestivätkö he ensisijaisesti keskustapuoluetta vai Pekka Aittakummun edustamia arvoja, koska tässä nyt on jo pidemmän aikaa ollut selkeästi havaittavissa oleva ristiriita keskustapuolueen menneet arvot, keskustapuolueen nykyiset arvot ja keskustapuolueen tulevat arvot. Koska mielestäni siis keskustapuolueella itsellään ei ole ainakaan Juha Sipilän ajoista enää ollut mitään arvoja, vaan arvot vaihtuvat sen mukaan, mikä hallituspohja on heille opportunistisesti paras mahdollinen, eli toisin sanoen, millä hallituspohjalla saadaan hankituksi eniten niin sanotusti kepulaisia siltarumpuja. Joten tämä Aittakummun puolueenvaihto kautta loikkaus on tätä taustaa vasten niin sanotusti case studinakin erittäin mielenkiintoinen. Puolen vuoden päästä, noin suunnilleen reilun puolen vuoden päästä, käydään tuloksellisesti erittäin mielenkiintoiset kunta- ja aluevaalit.